kauan sitten, niin kuuluttajalle paikka varattu, kun ne tiesi, että tuli, niin alakerran se kuuluttajan tonnissa oli kellari. Se oli reenikierrosta mä vasta. Se oli vähän hankalampi paikka, vaikka alkuun sieltä ihan joku että se saa. Ensimmäinen kierros täyttymässä. Tuossa tuokiossa, kun saadaan vielä tuo varikon puoleinen takalenkki, tuo 50 takapinkki, jonka kautta tullaan tähän lyhkäiselle varikkosuoralle. Kyppi tässä vaiheessa jo viimeistä kertaa taittaa sitten varikon puoleiseen kaarteeseen saajamaan, että on moottoriurheilussa kuljettaja joka veton rootilla. Mitenkä se on eli finaaliin 10 eli sijoitus on sitten finaalin viimeinen eli 6. Vaikeampia asioita yleensä on aina tuo ratakierroksen laskeminen, kun täytyy peräti laskea niin pitkälle, kun aloitetaan 4 ja se menee loppuvat sekaisin. Mutta mitä suuremmalla todennäköisyydellä niin tämähän on suurin piirtein sama suhde kuin tuolla hiihtokilpailussa, että kun ne muut lähti ja oli kilometrin hiihet, niin jo sitä yhdeltä mustasta miestä meni ohi kierroksi. Mitä oikeesti? Se oli tosissaan se, että ei sillä mikään ole. Ja 2 kautta on eli Raution Näty. Takaisin tuon kakkossijoituksen jutussa jaetulla. Toisaalta jopa 3. sijalla Nikka nappasi tänne kokoomuspaikalla 3. tilalla matkaa Sirpa. Oletettu 3 toisin sanoen näin ketään missään päässä vähäksi. Tässä vaiheessa muutama eikä tyhjennellä. Eli oli kakkospaikalla kakkostilalla. Tuo kakkostila kakkospaikka, se on hyvä paikka, Navon paikka. Eli Siikavirta kärjessä. Metreissä 340 takana näineen. Kyllä Juuso Revän Racing TV:llään ja Juuso Revessä on tässä vaiheessa tavattoman huonoksi ja nyt taas homma muuttui tavattoman hyväksi. Tämähän kertoo selkeästi sitä, että kehityskelpoinen yksilö kyseessä, virumiskykyinen ja sillä selvä. Eli Ruutunen voidaan ottaa semifinaalista toisesta
kalusto sitten siirtää tuonne vanikon puoleen, toivon mukaan kuljettajista joutuu sen 28, Joni Nieppola pelaa moottorikerroon Fiat. Edelleen Savio. Siikavirta oli tuossa. Tullaanetkin ihan päin peitä. Että se kerkiää tuo Kari. Se on monessa mukana kuin Imatran puolella. Minkä merkkisellä autolla oot muuten liikkeellä, Kari? Viititkö videosta vähän? Nissanilla. Oliko sä ilmaa renkaassa kun tulit? Tässä vaiheessa Joku Hyryn Petri. no joo, hetken kuluttua tärkeä tiedotus, kun otetaan ensin nämä finaalin sijoitukset. Eli vanha piha on ajamassa itseänsä A-finaalin puolelle, mutta se on siinä ja siinä, näin ymmärtäisi. Vanha piha A-finaaliin, B-finaaliin, Petri Hyry ja sitten kaksintaan 15 Antero Eppuska. Ja sitten tärkeä tiedotus, 2 ihmistä tulette saamaan palautusta. Niin sanottua palautusta siinä mielessä, että lähettäjä siellä käsikoholla ja sitten tullaan sisään lähtee 14. Menneisyyden ennustaminen on huomattavasti helpompaa kuin tulevaisuuden. Ehkä se näin on. No näin se on, että ykkönen, onko se ennen tänä päivänä tuo numero ikkunassa, se on vielä mahdollista, eli Seppo Kukkonen numerolla 1 aloittaa ykköspaikalla viimeisenä. Ja sitten 7 Kyllönen on siinä. Kellostakin mä lähtää tuolla, eli se on. Saattais tulla hiki tuossa hommassa. Mutta eipähän palele. Ai siellä kun joku meni nurinkin, eipähän tässä minä mitään näe. Ymmärsin minä merkin kyllä, että joku on pyörinyt siellä niinku kissa eihän se mikään voi. Ja kyllä siellä nyt on ihan muutenkin on. Näin minä olen valmis väittämään. Rohkenen ottaa huikean ja varmaan vielä apelli, jos ollaanko ihan tarkkoja. Eikö se näin mene? Nyt nyökyteltiin jo siellä, hyvä. Kerrankin osus oikea, ihan heili vaan lokalta ja naksas. 28 Nieppola ja Paikkala A-finaalissa. B-finaalin 19 Pellikka ja sijoitus lähtöön 18 Jari. 11 Alkula Järta. Jokkiskisan yleisluokan voittajana ominaisuudessa. Kaikki on mahdollista lähteä käsikoholla ja sitten onkin vaan pelkkää takapäin katsottuna. Tällä hetkellä kärkeen, eli siellä nyt jonkinlainen miina pössähti, mutta missä suhteessa? Eli ykkösenä Nieppola ja Kukkonen rupeekin sitten tekemään koko rahaa edestä töitä. Ja veikkaisin, että saadaan aika mielenkiintoinen skapa. Ja tuossa 3-4 paikassa on vastaavallisesti toinen pari, eli 22 vanha piha ja 15 Eppuska. Ja saman tien siinä Kukkosen sen. Se on ennen kaikkea Kukkosen kannalta erittäin hyvä. Ei ole minkäänlaisia häiritseviä tekijöitä. Ajolinjat voit ottaa ihan vapaasti. Ja saatiinko tuo Maurikin vielä passailla. Eipähän tarvitse kauheasti. Mitä sitten tekee tuossa kaarteessa? Nieppola yrittääkö Kukkosen syöttää omaa myrkkyä? Ei onnistu. Ja kärkipaikalla viimeinen kierros alkaa. Se alkaa edelleen. Ja kyllä se vaan täytyy sanoa, jos täällä Alkkulan jäällä yleisen luokan voittajaksi semmonen 1/3, 1/4 rata-alueesta tuolta matkaa tuonne pelastavalla helpottavalle ruutulipulle.
Ja tasatarkkaan tuo viimeinen kaarre, missä Kukkonen sitten tuon ratkaisun teki, niin on ohitettuna kunnialla. Elikkä ykkönen Seppo Kukkonen, Ratec Team Tatojärvi Oy BB. Kakkoseksi ajaa itsensä Joni Nieppola. Taisin vaan jostain Aristakin välillä, että Joni oli kyseessä pelolaiskuljettaja. Kolmanneksi Jani Vanha-Vila. Neljänneksi Jonttu Antero Empuska. Viidenneksi 26 Pekka Juvani. Siinä tuo maalinsa. Eli 3 kierrosta ja sen jälkeen sitten tiedetään kuka se käy pokkailemassa sitten tuon EVK korkeimmat pystyt ja sinne muuten Litkin. Ensimmäistä kertaa sitten tuon radan keskiosuudelle. Volvolla laskettelee sen Teemu Lakvalehto tässä vaiheessa. Teemun sijoitus on toinen. Ja sitten lähti Lapasesta kärkiä. Nippa-nappa siinä oli. Se oli siinä ja siinä. Siinä oltiin jo matkustajana ihan reippaasti hollin aikaa, mutta nopeasti löytyi kyllä kuljettajakin hintaan ja homma lähti taas oikeaan suuntaan eteenpäin. Kun ensimmäinen kierros menee Grönlundin nimiin. Kakkosella Lakvalehto, kolmas paikalla Haukala, nelostila probleemia, on ongelmia. Ei ihan mene niinku pitäisi. Olisiko jossain käyty vähän keula näyttää, että jossain vähän puhtusaitukin. Ehkä. Puolitoista on kierroksia jäljellä tässä vaiheessa. Erot on kyllä nyt aika. Sulla tulee oikein sellaista namutaistelutilannetta missään sijoituksessa. Eli kärki ykkös-kakkosauto ero on 100 metriä ainakin jo. Pikkusen sitten väärässä paikassa, sillä manikkomutkassa, sillä mallin reunassa, niin siellä ei missään nimessä ihan sieltä reunasta pois, ettei nyt tullut minkäänlaisia ikäviä tilanteita. Ei taida mennä perille. En uskalla kovempaa, en ota hallitsematonta riskiä, ettei saa lentopallomailasta. Kaikki on mahdollista. Viimeinen kierros joka tapauksessa on meneillään ja nimenomaan sitten Maestro ja Kunkku EVK:ssa mitä suurimmalla todennäköisyydellä Tapani Grönlund, Lakeuden kuljettaja, suvereeni voitto on Hansin kanssa ja tuuletelle niin kuin pitääkin, näin se pitää olla, hurtia huumoria ja kunnon kilpailumieltä, näin se menee, eikä ryppyotsaisuutta, sitä ei saa julkis olla, ei todellakaan. EVK 2, Teemu Latvalehto, EVK 3 ajaa itsensä tänään Samuli Mustonen. Neljänneksi EVK:ssa 2 Kari Kokkalo. Meniköhän täältä oikein 1, 2, 3, 4. Ilmeisesti on sitten onkin siellä ja täällä sitten. Joudutaan tai päästään. Se on ihan sama mitä termiä tuossa käyttää. Joka tapauksessa viivalla Mauri Juvani, Kari Marttila, Pertti Siikavirta, Kari Heinonen, Karlo Aro ja Jouko Anttila. Sitten ongelmia Siikavirralle ja kärkeen 28 Karlo Aro 50. Ja ratakierroksia tosiaan kierretään 2 kappaletta. Heinonen laskee, sitten hakee pitkäksi, hakee pyöreäksi ja yrittää taittaa tuossa. Ihan selvästi hakee nyt jo ajolinjoja, eikö ulkoa ohi, keestä kovaa laskee siinä Heinonen. Ohittaa Aron siinä ja linjakin pysyy vielä mallikkaasti. Ei, tuohon menee ihan niinku käsikirjoituksena kirjoitettuna. Miksei otetakin, onhan kaikkihan on mahdollista. Siellä on nimittäin taas niitä siksakkeja. Tosin tuo ero kasvoi kyllä aika lailla reippaasti heti tuon ohituksen jälkeen. Kari lähti sitten kyllä tasatarkkaan omille teillensä. Edelleen siellä kakkospaikalla, kakkostilalla ainakin viime vilkaisun jälkeen oli numerolla 1 Juvani. Ja nyt Juvanikin on siellä ahtaalla ja onko menettämässä sitten yhtä sijoitusta. Tässä on siinä mielessä hyvä, että saa ajaa ihan kuinka haluaa, niin finaalissa on kuitenkin, se on varma asia. Tai ei se varmaa, jos tulee musta piletti. Sehän on mahdollista. Eli tän alkuerän ottaa nimiinsä, tai ottaa vaan tyylikkäästi ajelee. Heinosen Kari hoitaa homma niin kuin pitääkin ja sillä selvä. Kari Marttila ajaa kakkoseksi, kolmanneksi ajaa Juvani, neljänneksi 28 Aro. Ja Mauri suoralla ja näin ollen
hänen kohdallaan on sitten valitettavasti peli vihelletty poikki siltä osin. Ei tänä päivänä. Tosin jää vähän hankala paikka, jos ajatellaan, että täältä tuli. No ei se... Lähdetään toiselle kierrokselle. Se on nippa-nappa sitten tuo, että onko oikein miljoonaa mennään, että taipuuko sopinut. Kun kakkospaikalla siellä sitten laskee Kari Marttila vähän huolimattoman sorttisesti. Eli kärjessä 28 Kaarlo Aro ja Heinonen tässä vaiheessa napsaa tilalla Jouko Attila. Ja tosiaan kyllä se on aika pahalla linjalla loppujen lopuksi. On tuo Siikavirran auto, kun ajatellaan, että kun tullaan... No nyt ne onneksi tietää sen sijainnin. Siinä mielessä se on hyvä, että se ei tule enää yllätyksenä toista kertaa. Ensimmäisellä kierroksella, kun siihen tullaan, sitä välttämättä kaikki ei tiedä. Sopiva lumiporo, mikä täältä on? Pöly. Lumiporo. Mikä on lumiporo? En minä tiedä. Sen kuskikin juoksi tuon. Edelleen ykköspaikka, kärkipaikka ja se kuuluu Kaarlo Arolle ja näyttää siltä, että kärkipaikalla Aro myös tuon viimeisen ratakierroksen aloittamassa. Edelleen Aro perässä Kari Marttila. Ja sitten vähän päässä on tänne päin. Ne ovat sitten niin horisontaaliset häiriöt. Se on kupit nurin ja sillä selvä. Se on nurmi niitetty, mäki laskettu, suo kuokittu, ojaa kaivettu, lumet lapioitu, ajettu. Se oli sitä myöten selvää lihaa. Yrittänyttä ei laiteta, tosissaan sillä kokeiltiin ja sillä selvä. Eli ruutulipun kautta senioreitten maine ja kunnia. Se menee Kaarlo Arolle, ylivornialaiskuljettaja.